Raija Seppänen maa- ja metsätalousministeriöstä sieltä uuden organisaatiomme mukaisesti entiseltä maatalousosastolta, nykyiseltä ruokaosastolta. Ja kun meillä ei ole enää kuin kolme osastoa, niin tässä tälle kyseiselle ruokaosastolle on nyt sitten uuden organisaation mukaisesti sälytetty niin kaavoitus, rakentaminen, rakennettu ympäristö kuin maisema. Ja nämä on maaseudun kehittämisyksikössä, jossa minä teen työtäni yliarkkitehtina. Taustakoulutus on sekä tuolta Viikistä että sitten teknisestä korkeakoulusta. Ja minulla on myöskin tähän maisemaan koulutusta ja myöskin ihan työkokemustakin entisestä elämästä, niin kuin myös yhdyskuntasuunnitteluun varsin pitkältä ajalta. Uusi strategiamme ministeriössä puhuu, että meillä on ruokaa ja hyvinvointia uusiutuvista luonnonvaroista. Se sopii erittäin hyvin tähän teemaan, että se mitä me saadaan ministeriömme ja sidosryhmiemme avulla aikaiseksi, niin tuottaisi monipuolista hyvää yhteiskunnalle. Ja valmistelemme parhaillaan muun muassa EU:n ensi rahoituskautta maaseudun kehittämisohjelman 2014-2020 kokonaisohjelmaa, jossa muun muassa ei isona osana, mutta kuitenkin välillisesti ja suoraankin on mahdollisuus niin kuin monipuolisesti maisemaa tarkastella siellä maaseudulla. Meillähän on Suomessa semmoinen 4-6% rakennettua aluetta ja loppualue on rakentamatonta, siis niin kuin fyysisesti rakentamatonta. Meillä on siis yli 90% tällaista erilaista niin kuin luonnoksi kutsuttua aluetta. Se on niin kuin korkeinta EU-tasolla, mutta ei EU:kaan ihan huonoksi jää, että siellähän niin kuin koko EU-määrässä yli puolet sekä ihmisistä asuu maaseudulla, että sitten on myös maaseutumaisia alueita paljon. Ja se on yksi syy, miksi EU hyvin vahvasti näkee tämän maaseudun kehittämisen ja sitten nämä erilaiset painotukset, jota maaseutu tuottaa, koska se kaupunkien ja maaseudun vuorovaikutus, siis taajamien maaseudun vuorovaikutus on erittäin tärkeä kaikissa EU-maissa. Se nostetaan hyvin korkeaa, koska ilman näitä elinkeinoalueita ja sitten kuluttaja-alueita ei tulla toimeen. No, jos mennään tänne Suomen puolelle, niin meillä on itse asiassa ei ole maisemasta suoraa lainsäädäntöä olemassa. Että meillä on ainoastaan luonnonsuojelulaissa nämä maisema-alueet määritetty, jotka on tämmöisiä statusalueita. Niitähän on puolisenkymmentä aluetta ja ne ei sinällään suojele sitä maisemaa, vaikka ne siellä luonnonsuojelulain puolella ovatkin. Että siinä on prosessi, jolla alue voi saada tämmöisen maisema-alueen eräänlaisen arvon. Ja sitten meillä on metsälaissa on itsestään niin kuin rakennettu sinne sisälle maiseman huomioon ottaminen siinä toiminnassa. Sama koskee maataloutta, että kun EU:han ohjaa järjestelmillään Common Agricultural Policy CAP lyhenteenä, niin kaikkia viljelyalueilla tapahtuvia toimia, niin siellä on sisäänrakennettuna Suomessa tämä maiseman voisiko sanoa huomioon ottaminen siinä viljelytoiminnassa ja meillä nimenomaan tämmöisen ympäristötuen kautta, johon yli 90% pelloista ja myöskin viljelijöistä kuuluvat. Ja sitten on vielä lisäksi tähän EU-järjestelmään liittyen ja ympäristötukeen liittyen tämmöisiä erityismahdollisuuksia esimerkiksi maiseman hoitoon. Kaavoituksellahan ei maisemia sinällään suojella, että se on sitten luonnonsuojelua, jos jotakin suojellaan, mutta toki tämmöistä vaalimista
maiseman vaalimista ja niin kuin hoitoon kannustamista voidaan kaavoilla tehdä, mutta sellaista, että joku alue sitten selkeästi niin kuin määriteltäisiin, mitä sille tehdään, niin toki voi julkisia alueita, siis yhteiskunnan omistamia alueita erilaisilla suunnitelmilla sitten ohjata, esimerkiksi kaupunkien puistoja tai kaupunkien puistometsiä tai päiväkodin pihaa ja tällä tavoin, mutta se on sitten niin kuin eri skaalassa kuin tämä niin sanottu laaja maisemamme, ja niinhän eurooppalainen maisemayleissopimuskin, jonka Suomi on ratifioinut, niin katsoo tätä hyvin niin kuin laajalta kannalta, eikä ota kantaa siihen, että kuka sen maiseman omistaa ja millä tavoin kenenkin pitäisi se maisema kokea. Se on sellainen kuin ihmiset sen itse kokevat, näin sanoo maisemasopimus, eli antaa aika semmoisen väljän käsityksen, niin kuin tässäkin aamupäivän aikana on tullut hyvin esille, että sitä voidaan katsoa hyvin eri näkökohdista tämmöistä maisemaa. Oli se sitten tuommoista urbaania, niin kuin Liisa näytti näitä tämmöisiä eduskuntatalon siinä nurkilla tuoleissa istuvien tarkasteluja, tai sitten näitä Samin tämmöisiä hyvin niin kuin pittoreskeja luontokuvia, kaikkea siltä väliltä. No, maisemahan syntyy, vaikkei sitä ohjattaisikaan, eli me viranomaiset ollaan tavallaan ihan turhia täällä Suomessakin niin kuin sitä sitten ohjailemaan, kun vaikkei me tehtäisiin mitään, niin pusikkoa tulee tai voisi tulla vaikka joku kulotus tai muu, jos ei oltaisi niin kuin siellä varuillaan, että näin ei tapahtuisi, vedet virtavat ja vettä tulee taivaalta ja sitten se sulaa ja tulvii ja niin edelleen taas, että me kontrolloimme tavallaan niin kuin niitä tekijöitä kyllä siinä, mitä erilaiset ilmastolot esimerkiksi tuottavat, mutta ilman ihmisenkin toimintaa, niin aina meillä olisi sitä maisemaa. Että sitten se onkin toinen kysymys, että miten me lähdemme ohjaamaan erilaisilla rakentamisella, rakentamisen intensiteetillä, niiden rakentamisen välitiloilla, ja sitten sillä käytöllä ja hoidolla sitä ympäristöä. Siitähän me muokkaamme sitten sitä maisemaa, jota silloin sanotaan sitten, että mitä enemmän se on muokattu, niin sitähän enemmän se on semmoinen kulttuurimaisema. Eli se on se, niin kuin kulttuuriset jäljet, että kun käyttötarkoitus siitä alkuperäisestä on muuttunut, niin se siitä tulee sitten enemmänkin tämmöistä ihmisen kädenjälkeä. Me olemme tässä 1995, kun Suomi liittyi EU:hun, niin sen jälkeen varsin monella eri tavalla ministeriössä rahoittaneet ympäristön hoitoa elinkeinojen näkökulmasta, mutta myöskin muutoin. Meillä on tämmöinen Euroopan maaseuturahastoon kuuluva rahoitusväline, Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelma, jossa on mahdollisuus kehittää maaseudun elinkeinoja ja sitten myöskin yhteisöllistä toimintaa. Täälläkin näkyy olevan muutamia tämmöisiä toimintaryhmien edustajia tuon osanottajalistan mukaan, jotka ovat niitä paikallisen tason kehittäjiä, jotka voivat saada rahoitusta erilaisiin paikallisiin niin elinkeinojen kehittämiseen kuin ympäristön kehittämiseen. Sitten meillä on ihan yksittäisille elinkeinoharjoittajille mahdollisuus niin kehittämiskoulutus- kuin investointirahoitukseen ja sitten tämmöiseen niin kuin normaaliin yhteisölliseen toimintaan suunnattua rahoitusta, jossa voi esimerkiksi maisemanhoitoon, sen tuotteistamiseen, tai siis maisemanhoitoon ja sen suunnitteluun saada rahoitusta. Me ollaan satoja maisemahankkeita tuettu näillä välineillä tämän EU-kauden aikana. Ja sitä vähän niin kuin käy kysymään nyt tässä vaiheessa, kun viime kesänä tein meidän ministeriön maisemaohjelmaa varten tällaista, tai harjoittelija itse asiassa etsi meidän rekistereistä näitä hankkeita ja katsoi, että minkälaisia siellä oli tehty, niin mitä niistä on jäänyt käteen. Että mitä näistä sadoista hankkeista eri puolilla Suomea niin on itse asiassa jäänyt käteen. Ja mä ensin mietin, että eihän tästä ole jäänyt niin kuin mitään. Että nämä on tämmöisiä tähdenlentoja. Tuonne on tehty alueellinen maisemahoitosuunnitelma. Sitten tuolla on vähän kylän pusikoita putsailtu ja
tuolla on tehty jotakin maisemakävelyjä ja mitä, että tämähän on ihan tämmöistä niin kuin tähdenlentoja, mutta sitten kun mä vähän enemmän niitä plaraan, niin mä ajattelin, että sehän on itse asiassa tämän päivän teemaa, että se on asenteiden oikaisua tai niiden esiin nostamista, se on myöskin tällaista niin kuin arvostuksen istuttamista, siis että niin kuin se on niin kuin kulttuurista tahtoa. Mun mielestäni nimittäin maiseman hoito on aivan yksiselitteisesti sitä kulttuurista toimintaa. Miten minä sen näen ja mitä minä haluan tehdä lisäarvoa sille ympäristölle, niin nimenomaan minä eikä joku viranomainen tai joku laki edellyttää, vaan että jos näen tämän maiseman ja sen ominaispiirteet jollain tavalla tärkeänä ja katson, että siitä voisi tulla niin kuin lisäarvoa, että teen jonkun asian paremmin. Se on vähän kuin, että rupeaa puukolla veistelemään sitä puulusikkaa, niin onko se tikkunen ja aina tikkuja pitää repiä pois, kun puuroa syö, vai onko se niin kuin kauniin mallinen ja sulava käteen ja se on niin kuin mietitty, niin se lähtee aika paljon siitä laadusta, siitä, että miten me itse näemme sen tuotteen ja mihin me sillä tähtäämme. Ja sen takia nämä hankkeet, joita nyt on todella hyvin erilaisia Suomessa ollut ja varmaan tulee tämä seuraavallakin rahoituskaudella 2014-2020 olemaan, niin niillä on oma arvonsa tässä tämmöisen kuin asenteiden ja arvojen moninaisuuden esiin nostamisessa. Mutta mennään sitten vielä tähän päivän aiheeseen, tähän tuotteistamiskysymykseen. Miten kukin näkee sen suomalaisen, mä puhun nyt enemmän siitä maaseutuympäristöstä, ja mitä haluaa nähdä siinä? Ne on kaksi aivan eri asiaa, niin kuin tässä tuli hyvin esille edellisissäkin puheenvuoroissa, että jos me halutaan sitä sellaista 50-lukulaista semmoista isoäidin tai isoäidin äidin maisemaa, niin se pitää sitten luoda, koska meillä elinkeinot muovaavat suomalaisten maisemaa. Me elämme niistä luonnonvaroista ja se on meidän ihan vahva tekijämme Suomessa. Me olemme menossa yhä enemmän tähän uusiutuvan energian käyttöön. Siihen velvoittavat meidät kansainväliset sopimukset, EU-taso ja kansalliset päätöksemme. Se merkitsee hyvin radikaalia muutosta siihen, mitä me nyt tällä hetkellä vielä näemme ympäristössä. Me kauhistellaan ehkä jotakin kantojen nostoja, mutta mitä me näemme, mitä se kertoo se maisema, kertooko se hyvinvoinnista? Eli me emme enää käytäkään uusiutumattomia luonnonvaroja, vaan me käytämme uusiutuvia luonnonvaroja. Nämä on aika isoja kysymyksiä, että miten me hahmotamme kokonaisuuksia ja sitä, miten yhteiskunta toimii ja miten se niin kuin hyvinvointi tässä yhteiskunnassa niin meille näyttäytyy, missä se näyttäytyy siellä alkutekijöissään, kun sitä hyvinvointia lähdetään sieltä sahaamaan ja kaatamaan tai patoamaan tai ojittamaan tai niin edelleen. Ja tässä tämä niin kuin elinkeino- ja työpaikkojen painoarvo sen peruskokonaisuuden, mitä maaseudulla on, sen luomisessa on äärettömän tärkeä, että meillä säilyisivät ne työpaikat ja niitä tulisi lisää, jotta me tätä biotaloutta, vihreää taloutta, tätä uusiutuvaa energiaa, kaikkia tällaisia puhdasta ruokaa saisimme sieltä maaseudulta. Ei sitä tule, että me istutaan täällä Ruoholahden konttoroissa, niin ei se ihan helppo tule, kyllä se jonkun pitää siellä tehdäkin. Ja silloin tämä ympäristön käyttämisen, hyödyntämisen ja sitten tämä tämmöisten mielikuvien luominen, niin siinä voi syntyä aikamoisia ristiriitoja, jos me emme niitä ota siinä heti siinä tuotteistuksessa huomioon. Tässä tuli jonkun äskeisessä kysymyksessä esille tämä omistusoikeuden suoja. Meillähän maa on yksityisessä omistuksessa lukuun ottamatta, voisi sanoa Lapin metsähallitus. Metsähallitushan on iso maanomistus, eli me kaikki, eli valtio omistaa Lapista merkittäviä alueita ja jonkin verran täältä muualtakin Suomesta
kaupungit, yhteisöt omistavat jonkin verran, mutta suurin osa on yksityisessä omistuksessa. Yksityisen omistuksen suoja tai yleensä omistuksen suoja on vahva Suomessa. Se on perustuslaillinen oikeus. Ja kun meillä on lait sitten tähän ympäristön käyttämiseen, hyödyntämiseen, vaikkapa nyt se metsälaki tai sitten viljelyyn kohdistuvat säädökset, niin mitä me silloin tarvittaisiin, jotta tällainen erittäin, erittäin hyvä asia kuin tämmöinen elinkeino, jota esimerkiksi maisemapalvelut voivat olla, me tarvittaisiin tämmöistä sopimuksellisuutta. En pidä ainoana mahdollisuutena tätä maiseman vuokraamista, vaan sitä, että jos mulla on tämmöinen eräyrityspalvelu, niin sitten mä mietin sen konseptin, että mitä mä haluan näyttää siellä ympäristössä, ketkä ovat ne omistajat, jotka näitä alueita omistavat, ja miten sitten voin heidän kanssaan tehdä sopimuksia siitä, että käytän näitä alueita tietyllä tavalla, tiettynä aikana ja tiettyyn hintaan. Ja se olisi hyvä tässä oppaassa. Mä selasin sen nopeasti. Mä en ihan löytänyt näitä konkreettisia asioita, mutta varmaan ne tulevat näissä jatkotöissä teillä vahvasti mukaan. Että tämä sopimuksellisuus liittyy tähän maiseman luomiseen ja sen hyödyntämiseen hyvin vahvasti. Me tuossa kulttuuriympäristöstrategiatyössä, jossa ovat paitsi ympäristöministeriö, opetus- ja kulttuuriministeriö, myöskin työ- ja elinkeinoministeriö ja maa- ja metsätalousministeriö sekä aika laaja sidosryhmien joukko, niin olemme pohtineet niin kuin tätä kulttuurista ulottuvuutta ympäristössä ja katsotaan nyt, minkälainen niin kuin hyvä yhteistulos siitä saadaan tällä ryhmällä aikaiseksi. Se, mitä ehkä tässä vielä lopuksi tämmöisessä tajunnan virressä, niin haluaisin ottaa esille, että kun me olemme tämmöinen kuin luonnon maisema painotteinen Suomen maaseudulla, niin se sukkessi on joka tapauksessa sellainen, joka on hyvä näiden maisemapalveluja miettivien niin ottaa huomioon. Jossain vaiheessa kuitenkin se mummo-idylli, vaikka se jostain löytyisikin, niin kyllä siinäkin niitä muutoksia tapahtuu ja niitä riippakoivuja joudutaan kaatamaan tai sitten joku tapa, niin myös kun ne kaataa kumminkin, että se muuttuu se maisema ja se yllätyksellisyyshän on se, mitä me voimme tarjota. Ja toivottavasti se tässä maisemapalveluissa niin tulee olemaan se, että kaikki ei ole valmiiksi pureskeltua, vaan meillä maisema muuttuu. Kiitos.